Eikä tämä saa vielä kaatottaa metallinkeräyksiä. Hei! Tervetuloa uuden videon pariin. Me päätettiin just, että me ei tehdä tällä mitään tällä näin. Niin. Iäs pois. Muotti katsottu tuosta. Sit otettu. Katoppako täällä tuli lisää osia. Enemmän tulla. 91 ovet, 91 konepelti, F22 ovet ja ei muuta ei tullut tällä kertaa. LRP kaikki osat ole heitsaisissa. Tulin kaupalta vielä puskuri ja helmat, niin sitten meillä on kaikki tähän. Etupuskuri vai takapuskuri on meillä. Mutta joo, nyt pojat tulee kanssa tänne ja kausi rupeaa lähenee niin paljon, että ei tässä auta muuta kuin ruveta nyt ihan oikeasti tekee. Eli nyt joutuu vaan lyömään semmoista työkampetta päälle ja ottaa semmoisen iso asenteeseen, että nyt tehdään. Kerroinko mä muuten sitä, että DMECkiin tuli alustavalot pakollisiksi ensi vuodelle? Me osaan tekee remonttia, kun meillä on täällä kato johtopoikki. Meidän pitää muutenkin laittaa äkäisemmät, ne oli vähän himmiä. Niin, oli vähän mopomallilla. Mikähän se on? Kylmäkatoriputket, eikö mitään ne ole? Meidän pitää katsoa, kuule nyt. Se on, me otetaan kato nyt semmonen viikonloppu ja me katsotaan ensimmäisenä hurjapäät 1, 2 ja 3 ja sitten koitetaan niistä katsoa. Niin se oli semmoset valot, että näkyy. Spinnereitä ei kärsi niistä ottaa. Vielä ei ole niin kauas menty. Että nyt vasta niin tuo, mikä luku se on? 2000-luvun alakusoittelija tuli nyt tänne takaisin. On se 90-luvun puolta ollut vieläkö ollut niitä alustavaloja. Oikeita sääntöjä tulee tuonne DMECkiin. Tommosia ne pitää ollakin. Kaiuttimet ei ole vielä pakolliset. Nekin kohta, ne tulee varmaan sitten 24 kaudelle, niin pitää varmaan tuon 22 laittaa joku stereojärjestelmä. Igi-audio siellä rupes hieroa käsiä. Joo, se hieroa. Mitä laitetaan? Niin. Käsiä yhtä. Joo. Mitä te jo tänään tehdään? Varmaan tuo takakelekka viksaillaan ja meillä oli vähän meininkin ruveta suunnittelee siihen noita veitsivakaajia, että saatais ne tähän sitten käyttöön kanssa. Vakautustangot. Kyllä. Varmaan tuo polttoainetankki. Se pitäisi kans mallailla tonne paikalle. Minkälaiset tangot meillä? Ai ne vakaajan tangot? Niin. Missäs ne on? Äsken oli tässä lattia. Tässä on yhtä. Aina kummista katsomaan kuvia, että miten on laittanut. Nämä on tietenkin eteen nämä. Ne on näillä pitkillä. Joo. Miten on toimii? Ne on sääjättävät. Sääjättävät, ne on ne. Tämä näin päin pääsee joustamaan enempiä. Sitten kun se käännetään niinkö... Ei tämä käänny, mutta kuitenkin niin se kääntyy. Sitten kun se on näin päin, niin se on sitten jäykkä. Hyvin selitit. Sille se pelaa. Joo. Siitä lähdetään. Otellaan, että innokkaita poikia tulee tänne värkkäämään. Ei Mikan kanssa jakseta kahdesta. Juon kahvit alkaa. Joo, kahvit on. Ja kengät jätetään Kengät jätetään. Matti saa. Onko sulla vitsiä heittää? No se on niin hirveän pitkä, että mä... Miten sulla on taas ääni noin painoksessa? No en mä oon vielä parantunut. Viimeksi kun tuo kävi täällä, mulla on vähän sitten mulla on vähän flunssa. 2 päivää siitä, meikä 39 kuumetta ja mä olin 5 päivää kuumeessa tuolla Tää on sisällä. paljon liikenteeseen. Mä rynnein vähän liian aikaisin ehkä töihin, niin mä tulin uudestaan. Tuntuu, että mä oon täälläkään ollut enää aikoihin. Joulu oli välissä ja semmoista. Niin. Sä on vitsit nyt aika vähissä. Mä voin kertoa sitten joulusta yhden vitsiin. Se oli mulle ihan täys vitsi, kun mä olin justiin jouluaattona kuumeessa. Kaakin opettelee tuohon yrittäjäarkeen, että se pitää vaan pyhäpäivinä saada. Niin joo. Niin, se kaikista pahinta siinä se, että nimenomaan justiin kun alkoi vapaat, niin sitten mä osain. Kyllä. Kaikki jouluruotkin jäi välistä. Niinkin. Oja, mulla on muuten sitten pikku nuhaa, saanko mä tulla? Hei, tiedätkö mikä tää on? Mäpä tiedän. Me ollaan tehty kovat puslat meille tähän autoon, niin täällä on ollut massa tuolla välissä. Niin tää on semmonen massanpalanen tuolta. Vaikuttaa tasa ei yhtään mihinkään. Haista paskasysteemi. Jos mä oon sanonut silloin 3 vuotta sitten, että tää on ihan vastaava uretaanipusla, niin se oli paskapuu, että en tiennyt mistään mitään. Nyt meille tulee ne uretaanipusla. Niin.
Prälläköikäpä se siitä. Polttoainetankki. Pieni on. Joo, se isompi ei mahtu. Niin, minkä takia mä otin näin pieni tankki? Riittää hommaa ja tankkailla. Miksi te teitte noin ison reiän? No. Tämähän on aika pienikin. Oliko se 10 litraa, 15? Otitko uudet Tuo. hanskat? Mikä tuo se on? Käytettyjä. Onko tuo 15 litraa? Ei, 20. 20. On. No. Otitko uudet hanskat? Joo. Saanko mäkin ottaa? Ota. Joo. Pitää jättää sitten tuohon naulaan. Nämä tuntuu oikein semmoista työhön tarttua. Onko? Joo, viiltosuojakin. Tuohon erällä. Läkän laittaa. No niin, kyllä se piisaa. Mä oon sen verran pitkä. Ei ne ole. Muistaakseni hakattiin silloin. Oho, välytään tilaa. Onko tuo rosteri? Onko se kolmosen synkro rikki? Niitähän mustaa on. Tää on tätä kaikki Oliko tässä synkrot. synkro? Kaikki synkrot hajalla tästä lähdetään. Onko se terveen näköinen? On se terveen näköinen, mutta mä nyt... Joskus joku sanoi, että onkohan tämä lämpössä. Sainko sä pois sen? Ei niitä kannata liian isolla puuta. Mitä voidaan käyttää enemmän? Oliko Panu meillä ongelmia luolassa? Eipä varsinaisesti. Pikku putsi ja öljyt sisällä. Kyllä. Putsataan nyt vaan. Aika makia. Aika magia olla. Joo, reijän totta tein. Iso reikä se. Kato vähän. Oliko se tuon Mikael? Joo, mikä se taisi olla. Nyt joutuu vierittämään tuon reiän vastuun Mika. Niin se on vielä, kato tänne ääriviivaan, mutta siellä Olisi vielä vähän isompi. loppu laita. Nuke! Sä oot kuulemma tehnyt noin ison reijän. Ei masteta. Oh, ja sitten se piirti vielä vähän isomman, mutta siellä loppu laikat kesken ja onneksi loppu. Niin joo. Sä et ole saanut mitään tässä. Mä en saanut mitään. Onneksi. Ei saanut mun piikkiin tätä. Meinaat sä, että me jotenkin niinkö syyttä suotta laitettiin viimeksi sun piikkiin? Ja se oli ihan... Se meni teidän piikkiin oikeesti. Nyt niin siihen pitäisi käyttää kaikkia niitä liittimiäkin paikalla, että tietää minkä korkuinen pelti. Siihen tulee aika korkea itse asiassa se. Jos mä ajattelin, että jos vertaa tuohon akkukoteilotellineeseen tuolla, niin mä väittäisin, että tämä meidän suoritus on täysin hyväksi. On mulla täällä kuvaa sitten, että Kekka oli syyllisiä silloin, kun se tehtiin tuo jäätävä reikä, niin silloin syyllinen on jäänyt nurkkaan kiinni. Siellä, aseelle. Se laadi. Miksi ei hommat etene? Ei ole hukannut sen korvatuluppi. Mä oon ostanut kuule kalliita korvatuluppia, niin ei ne oo pysynyt tallessa. Matti vei ensimmäisenä kotianne, sitten sen jälkeen nyt ei olkaannut ne. Ei ollut tuo enempää tuossa. Se on Matti ottanut nämäkin, se on kukaan muu. Melekosta hommaa. Nyt me laitetaan se tankki. Se on tänä iltana niin se on valmis. Kyllä. Kato tätä. Mä esittelen nyt tämän mun... Tämä on työstökeskus. Oot.
Joo. Niin katoppa kuin makia kuule, mulla on täällä tämmönen. Täällä on tää on mun tinakolovi. Ja täältä kuule, kun mä haluan tämän viedä pois, niin mä otan näin. Ja mulla menee, kato täällä letkussa, niin mulla tulee täältä sähkö tänne ja kaikki, niin mä voin liikuttaa tämän mun työpöydän nyt. Niin mulla on sähköistetty työpöytä nyt joka paikka. Ja on hitsit ja systeemit tässä, niin aattele kuinka makia nyt on. Tää oli tuossa päällä, niin se oli sen takia vähän huono, mutta muuten ihan hyvä. Kuulostaa siltä, että se on IKHlta 100 asilla ostettu. En muista paljonko on maksaa. Ei mikään hyvä paska se on. En minä tätä vaikka Teijo menisi hitsit. Nyt mä arvian mittoon ja sitten mä teen. Hei, mä kato. Katokko tekee, kato. Tällainen niinkö pulkkitavarana tätä, niin sehän pitää kato saada ohjattua tuohon, niin tää on kato tuki. Justiin samalla korolla. Sitten täällä on kato toppari, niin kato, kun pitää oikein sillä kunnolla ruveta tekemään. Kun syöttää vai uutta ja antaa soittaa. Sitten kato, jos joku meinaa tästä sahaa, niin tässä on tää automaattinen lasku tässä, niin sehän tapahtuu sillä, että kirrataan tätä jousta, mikä tässä on. Niin se sitten sen mukaan laskeutuu. Mulla se on löysimmällä, eli ottaa kaikista eniten. Se on kiire. Sitten vielä käsiin vähän painetaan kaverina. Oikein kiire. Ja sitten voi kysyä samahan hengenvetoa, että onko mennyt terion tuosta? On. On mennyt. Ihan poikki asti. Se menee ihan poikki nimeen. Ja rauha. Minkälaisia poistoja teillä on tuonne savupoistoja, kun tuolla tuo hitsaushuone, niin kato sinne, mulla tulee nyt niin tämmönen. Mä kato ostin tuo keittiö, mikä mulla on tuolla tallin yläkerrassa, niin mä ostin koko keittiö. Niin siellä oli kato mulla tämmönen jäänyt, niin tässä on mulla viimeisen päälle kuule hitsaushuippari tuonne ja on hienot suojat ja TV-systeemiltä putkia ja kaikkia muuta, niin se tulee kuule hyvää asennusta. Minähän en rupia asentaa, kun Ville saa kuule TV-systeemin ammattilaismiehenä niin ruveta asentaa. Se on ehkä kyllä enemmän tuolla laskupuolella, mutta se menee tommosena niin harrastushommana, kun se asentaa tuolla. Ei me ruveta Teijon kanssa asentaa. Asennetaankin se tuonne yläkertaan, niin saa keittää perunat ja tuommoiset siitä. Lähtee. Onko se sama niin kuin se uunikin? Ollut niin kovalla käytöllä. En ole vieläkään laittanut edes johtoa siihen. No niin, se on sillä. Se ei ole ollut kauhealla käytöllä, kun se ei toimi. No mitä, toisiksi sä ranskalaiset mukana, jos se olisi kunnossa? Eikö me kerran jouduttiin pizzat paistaa pussissa? Eikä mikrossa lämmitettiin. Eikä niinkö se ole? No riitaa herkkuja, no ne kuuluukin lämmittää mikrossa. Jos on minuuttia muovin päällä, niin sitten se katuaa sillä se oikein sulaa sinne se muovi. Eihän tuonne mahu rälläksi. Ei saa nappia. No mun pirun kätevä, jos siinä on pöytä alapuolella, niin se pitää olla. Se ei oo näin, se ei ookaan niin hyvä. Se minkään mitta heittää, se ei itse heittää. Tulee 4 tässä. Ei tuukka. Hei, mikä on, millä nimellä sitä kutsutaan, jos ei ole 4, vaan siinä on onko se suora kulmio? Suora kulmio, jos on niinkö... Pidemmät sivut kuin päädyt. Niin. Se on suora kaiteen muoto. Mikä kaide? Mistä sä sen kaiteen sinne saat väliin? Eikö se on? Se on 4. 4 on 4 ja... 4, mutta eri mittaisilla sivuilla. Ei se 3 olekaan. Kulmio! Kulmio! Niin, suora kulmio. Se on suorakaiteen mallinen 4. No me ei tuo noin vaikea sanaa olemassa. Joo.
Suora kulmia se näköjään. No kirjataanpa sun suora kaide sinne. Suorakaiteinen 4. Suorakaiteen muotoinen 4. Suora kaide löytyy kyllä. Joo, on suora kaide. Suora kaide pinta-ala, suora kaide tilavuus. Ei, tulee suora kulmia kun kirjoittaa suoraan. No niin. Se on katsonut murretta. Murretta, minkä murretta? En mä tiedä. Hölmölän murretta. Onko kerrottu, että mikä siihen niin tulee? Joo, mä luulen, että se on kerrottu. Tankki tulee, mutta siis mihin ne tulee? Joo, tää tulee sitten, että me saan kato pultata siihen semmonen laatikko piälle. Eli päälle. Tehdään sitä tuon kokoinen. 40 senttiä puoleessa. Tuleeko silmällä suoraan vai mitataanko ristimittä? No niin, teidän osa on valmis. On tämä kohta. On kahvikki käyty välissä. Te ootte vaan laiskotelma, en mä tätä yksin saa valmiiksi. Oho, menikö läpi? Ei mennyt, se vaan kuulosti se. No niin, katsotaanpas. Tää kulmat pitäis vielä laittaa. Onko se lähikuvaan tuossa sun sauma? Älä kovin lähellä.